Moi. Näyttääks vähän erilaiselta tausta? Joo, ei oo mun huone, eikä mun kämppä, tai no onhan tää mun kämppä, koska mä muutin. Mut ei siitä sen enempää. Sit toinen juttu, mikä ei kyllä myöskään tämän videon aihe, mut pakko näyttää. Kiitos Sannille kirjeestä. Mä en unohtanut sua, mä vastasin sun kirjeeseen. Ja täällä oli siis kirje ja tämmönen hieno tähti. Kiitos paljon. Ja jos haluatte laittaa postia, niin postia voi laittaa osoitteeseen Laura Nikkilä, Postirestante 54800 Savitaipale. Ja voin vastata teidän kirjeisiin, jos laitatte mukaan kirjekuoren, missä on teidän osoite ja postimerkki, niin kuin Sanni teki, niin vastasin siihen. Mut joo, nyt siihen videon aiheeseen. Nimittäin mä kävin eilen lääkärissä, mulla nimittäin toispäivänä illalla tulin töistä. Ja sitten kävin tuohon sohvalle istumaan ja tunnin päästä, kun suunnilleen nousin siitä, olin kattonut telkkaria tuossa noin ja mun jalka ei liikkunut. Joo, mun sattui ihan tajuttomasti mun jalkaan, sitä pakotti. Se ei liikkunut ollenkaan eikä se niinku pitänyt niinku ollenkaan. Sillä jos sille koitti astua, niin se petti niinku ihan välittömästi alta. Mä oikeesti melkein itketti täällä, kun mä en niinku pystynyt kävelemään. Ja sitä sattui niin paljon, niin mä sitten konttasin täällä ja mä ajattelin, että no ehkä se menee niinku yön yli ohi. Että jos mä oon vaikka istunut huonossa asennossa tossa. Aamulla kun heräsin, jalka on edelleen ihan yhtä kipeä. No mulla olisi ollut töitä heti sitten. Soitin töihin ja menin käymään terveyskeskuksessa, niin kuin nyt yleensä tehdään, jos tarvii sairaslomaa. Koska mä en todellakaan pysty tekemään tarjoilijan tai kokin töitä, koska mun pitää kävellä koko ajan. No ekaksi mä soitan terveyskeskukseen ja jonotusaikasi on 3 minuuttia. No mä 1,5 tuntia jonota sit siinä kuuntelen tosi hyvää jonotusmusiikkia, sitä samaa. Voisi kyllä vaihtaa biisiä välillä. Ja sain sitten ajan kello 13.00. No, mä menen sitten terveyskeskukseen ja joku mies kutsuu mut sisään. Mä pääsin niinku hoitajan vastaanotolle. Niin kuin nyt yleensä, kun haetaan sairaslomaa tai jotain, niin mennään sinne. Se sitten kyselee siinä multa kaikenlaista, että joo, että mitä sulla on sattunut ja että mihin sua sattuu ja bla bla bla, tuollaista perussettiä. Ja se vaikutti siinä jotenkin vähän jo sille, että se ei ota mua kauhean tosissaan. Jotain se siinä virnuili ja kirjasi niitä juttuja ylös, mitä mä oikein kerroin sille, että joo, että mulla eilen vaan rupesi sattumaan ja sattuu tähän etureiteen, en pysty kunnolla kävelemään ja en pysty menemään töihin, koska joudun tietysti kävelemään koko ajan, kun kokki ja tarjoilija olen. Niin sitten se mies on sille, että no kävelepä tämän huoneen toisesta päästä toiseen päähän. No mä sitten linkkasin ne, mitä mä pystyn, koska mä en pysty kunnolla astumaan tuolle jalalle. Ja sitä oikeasti nimittäin sattui sitä jalkaa. Kun mä oon kävellyt sen päästä päähän, se hoitaja kattoo mä ja sanoo, kävelet sä aina noin vinossa? Siinä vaiheessa mun mielestä oikeasti kyyneleet tulee silmissä, että herranjumala, oot sä niinku tosissa, että mä tuun tänne valittamaan mun jalkaa, mikä on oikeasti kipeä. Ja sä kysyt, että käveleekö mä aina noin vinossa? Sitten mä olin vaan silleen, että no en todellakaan, että mulla sattuu tähän jalkaan niin paljon, että mä pysty kävelemään kunnolla. Sitten se mies on sen jälkeen, että okei, no mä en pysty nyt kirjoittaa sulle sairaslomaa, mutta sulla on toi lääkäriaika tuossa 1,5 tunnin päässä. Sitten mä mietin sille, että what the fuck? Sä et pysty kirjoittamaan mulle niinku sairaslomaa. Että sulle maksetaan tästä, että sä oot tullut tänne kertomaan, että sulla on lääkäriaika 1,5 tunnin päästä. Et mitä helvettiä oikeesti? Sitten mä olin vaan silleen, että okei, no joo, no mä sitten ootan tässä lääkäriä. Kun mä pääsin sit 1,5 tunnin päästä lääkäriin. Siellä oli noin 50 nainen lääkärinä ja kun mä menin sinne huoneeseen, niin se oli sille, että joo, no moikka, joo, että täällä lukeekin, että mikä sulla oikein on, mutta kerrohan vielä itse. Sitten mä kerron tietysti, että mikä tässä on ja että mä en todellakaan tiedä, mikä siihen on käynyt. Että se ihan yhtäkkiä vaan niin kuin rupesi sattumaan ja mä en oikeasti pysty kävelemään. Että sitä vaan sattuu ihan tajuttomasti. Että se on varmaan revähtänyt tai jotain. Sitten se lääkäri oli sille, että joo, no käy tuohon sängylle makaamaan, että katsotaan sitä. No mä käyn siellä sängylle makaamaan. Sitten se vääntelee mun jalkaa silleen, että joo, tälle liikkuu. Ja sit kun mun jalka ei pystynyt kääntämään silleen niin kuin sivusuunnissa ollenkaan. Et kun se yritti kääntää sitä, mä olin silleen, että ai, sattuu. Ja mun jalka kävi tärisemään, koska sitä sattui niin paljon. Se ei antanut niin kuin yhtään kääntää mun jalkaa silleen, koska sitä jalkaa vaan kävi sattumaan niin paljon. No sitten mä kinkkaan takaisin siihen tuoliin ja istumaan, ja sitten se lääkäri on vaan se, että joo, no okei, jahas. No tää ei kyllä ole este sun työkyvylle. Se lääkäri koko ajan virnuili siinä, se ei niinku ottanut mua yhtään tosissaan. Sitten mulla oikeesti
mä taas menisin käyn niinku tyyli itkemässä, että Herran Jumala ihan oikeesti. Mä joudun koko ajan niinku kävelemään mun työssä. Mä toimin kokkina. Mitä mä teen? Mä kävelen eestakaisin, varsinkin jos on kiireilta, mä juoksen. Mä joudun koko ajan kävelemään. Mä joudun nostelemaan painavia tavaroita. Ja se ei ole este mun työkyvylle, että mä en pysty kävelemään. Kyllä. Sitten mä olin vasta, että en mä pysty menemään töihin, kun mä en pysty kävelemään. Ja no, se nyt varmaan menee siitä sitten itsestään ohi, että siinä on varmaan vaan lihas vähän kipeä, että... Oh, kato Sherlock, joo, kyllä on varmaan lihas vähän kipeä, en olekaan itse huomannut. No, tässä nyt sulle tämmönen resepti, että käy hakemassa kylmäkeeliä. Voinhan mä tästä nyt sulle yhden päivän sairaslomaa kirjoittaa. Kiitos vaan. Kyllä, eihän mun jalka oikeasti ollutkaan yhtään kipeä. No, sainpahan nyt yhden päivän sairaslomaa. Onneksi mulla on hei nyt 2 vapaapäivää, tää ja huominen. Niin mun ei tarvitse mennä kipeilijalalta. Että sellaista. Meni sitten kotiin ja sanoin meidän mutsille tästä, että millaista niinku kohtelua mä oon saanut siellä. Että tosi, tosi mukavaa. Ne luultavasti vaan luuli sen lääkärissä, että mä oon vaan mennyt sinne, kun katsoko kiva ilma ja tälleen. Niin mä vaan haluun sairaslomaa. Joo, ei. Varsinkaan, kun mä en todellakaan käy kovin usein niinku lääkärissä. Mulla on aika iso kynnys, että mä käyn hakemassa saikkua. Ja mä kävin viime viikollakin terveyskeskuksessa, koska mun kurkku oli ihan turvonnut ja siellä oikeesti oli semmosia valkoisia läikkiä. Se oli niinku kipeä, mutta mä en ollut kipeä yhtään. Ja mä sanoin siellä silloin, että mä en tarvi sairaslomaa, että ne vaan kattoi, mikä siinä on. Mut ne oli luultavasti kattonut sieltä koneelta eilen, että joo, että tää on käynyt viime viikollakin hakemassa varmaan sairaslomaa, mutta ei ole näköjään annettu sairasloma, että kyllä tää nyt on selvästi joku huijari. Ei niinku yhtään ärsyttänyt. Mä olisin nimittäin oottanut, että mä saan lähetteen niin kuin fysioterapeutille. Mua ärsyttää, kun mä en tajunnut sanoa, että mä haluan lähetteen sinne. Että kiitos vaan terveyskeskus erittäin oikeudenmukaisesta kohtelusta. Ei siinä mitään. Mä oon nyt eilisen ja tämän päivän tässä istunut kotona. Tai no tätä päivää nyt on mennyt vasta, ei kauhean kauan, kello on vasta 2. Mut aion todellakin levätä tämän päivän, vaikka mulla on vapaa päivä. Koska mun jalka on oikeesti kipeä. Sanoin kotona meidän mutsille tästä, että itse... Siellä oikein meni mulla siellä terveyskeskuksessa, niin voi olla, että seuraava kerran, kun mulla yhtään mihinkään sattuu, niin meidän äiti tulee mukaan, koska meidän äiti on sairaanhoitaja ja se on siellä terveyskeskuksessa töissä. Tosi hyvä joo, täysikäinen ihminen tarvii äitin mukaan terveyskeskukseen. Mut joo, ainakin mut otettais sit tosissaan. Meidän äitihän sit niinku soitti sinne terveyskeskukseen, että pystyisikö ne tulostaa sieltä sen lapun, mitä se hoitaja on kirjoittanut sille lääkärille. Koska nehän just pistelee niitä viestejä ja mulla on oikeus nähdä ne. Niin meidän äiti soitti sen työkaverille ja mun sen työkaveri sanoi sitten, että jo, että se lääkäri on vähän sellainen, että eipä ollut ensimmäinen kerta, kun tulee valitusta tälleen. Että hyvin paljon vaihtuu sillä mielialat ja aika ailahtelevainen ihminen. Eipä siinä mitään. Mua muutenkin yleensä ottaa ihan suunnattomasti päähän se, että jos mua ei oteta tosissaan. Siis se on yksi sellainen asia, mikä oikeasti niin kuin saa mut ärsyntymään. Silloin vielä, kun oli tietysti yläasteikäinen, nuorempi, ala-asteikäinen. Niin silloin sen toisaalta oli ihan ymmärrettävä, että ei aina otettu kovin tosissaan, kun oli niin kuitenkin niin kuin lapsi. Ja tässä vaiheessa ihan oikeasti, kun mä oon niin kuin täysikäinen, enkä kovin usein edes käy niin kuin missään terveyskeskuksessa, niin voisi pikkasen niin kuin ottaa tosissaan. Koska miettikää nyt ihan oikeasti, jos täällä olisi vaikka joku tosi pahasti mennyt täällä mun jalassa, ja ne olisi vaan silleen, että joo, se menee itsestään ohi. Ja sitten mä oon niin kuin, menen liian aikaisin tyyliin töihin, ja mulla tuleekin joku pahempi vamma sinne sen takia, koska mä oon rasittanut mun jalkaa vaikka liikaa, vaikka oikeesti mun olisi pitänyt vaan levätä. No onneksi tää mun jalka on nyt jo vähän parantunut, että mä melkein pystyn jo kunnolla kävelemään. Mulla on tullut muuten hirveästi Ask FMS-kysymyksiä, että mitä teet lomalla? Ei mulla ole lomaa, mä olen töissä vaan. Mut kertokaa työ mulle, mitä te ootte vaikka tehnyt lomalla. Ja onks teille käynyt tälleen samalla tavalla, että teitä ei ole otettu tosissaan jossain asiassa, koska se on nimittäin ihan sairaan ärsyttävää. Ei mulla muuta. Hyvää torstaita. Tänään on varmaan torstai. Joo. Moikka!